Lähes kaikkien työnhakijoiden kanssa tehdään työllistymissuunnitelma tai sen korvaava suunnitelma. Usein suunnitelma lähetetään sähköiseen asiointipalveluun hyväksyttäväksi. Mennään katsomaan, miten suunnitelma hyväksytään. Mene osoitteeseen työmarkkinatori.fi. Ei ö-pisteitä. Kirjaudu sisään asiointipalveluun tutun vihreän logon kautta. Valitse kirjaudu sisään ja tunnistaudu. Mikäli käytät palvelua ensimmäistä kertaa, sinut ohjataan hyväksymään käyttöehdot. Valitse jatka. Tarkista omat tietosi. Pääset lukemaan tietosuojaselosteen tästä linkistä ja Työmarkkinatorin käyttöehdot tästä linkistä. Kun olet valmis, hyväksy ehdot laittamalla rasti ruutuun. Valitse jatka. Ja uudelleen jatka. Asiointipalvelun etusivulla näet tilanteesi sekä huomiotasi vaativat tehtävät. Valitse siirry hyväksymään suunnitelma. Muista, että suunnitelman hyväksymättä jättäminen tai sen toteuttamatta jättäminen saattavat vaikuttaa työttömyysturvaasi. Valitse aloita. Lue huolellisesti suunnitelmateksti. Kirjaa itsellesi ylös työnhakuvelvollisuuden tarkastelujaksojen päivämäärät sekä työmahdollisuuksien määrä, joita jaksolla tulee hakea. Mikäli suunnitelmaan kuuluu muita tehtäviä, kirjaa nekin itsellesi ylös. Klikkaa Hyväksy suunnitelma. Vahvista. Hyväksy. Ja saat kuittauksen, että suunnitelmasi on voimassa. Muista käydä hyväksymässä suunnitelma 2 päivän sisällä siitä, kun se on lähetetty sinulle hyväksyttäväksi.